56 vuotta sitten Neuvostoliitto hyökkäsi Tšekkoslovakiaan. 10 päivää sen jälkeen ilmestyi ensimmäinen kirja tästä, Jaakko Okkerin Praha 68. Suomalainen rauhanliike perusti huutomerkkisarjan, jossa tuli klassista kirjallisuutta yli 100 kappaletta. Teimme mahdollisesti virheen sen vuoksi, että Tanskassa vastaavasti rauhanliike teki 500 kirjaa, mutta me teimme Tammen kanssa sen sarjan ja Tammi sen sitten lopetti. Nyt vuosi sitten olemme käynnistäneet toisen kirjasarjan, Ruusun piikki-nimisen, ja mistä se tulee, Rosebud? Jokainen pessimisti näkee ruusussa piikin ja jokainen optimisti piikissä ruusun. Ensimmäiset 10 kirjaa ovat jo ilmestyneet. Klassisia teoksia ja 20 seuraavaa kirjaa on jo kirjapainossa tai tekeillä, vielä klassisempia. No, tässä on yksi kirja. Meinasin laittaa siihen nimeksi Hyödyllinen idiootti, koska Lenin nimitti pasifisteja hyödyllisiksi idiootiksi. Mutta päätinkin laittaa siihen otsakkeeksi Sinisilmäinen pasifisti. Ja se johtuu siitä, me noin 5% helsinkiläisistä oli 80-luvulla kadulla suurissa rauhan mielenosoituksissa. Huonoimmillaan heitä oli Suurtorilla, jolloin viime pääsi sinne puhumaan 18 kappaletta. Nyt ollaan taas näennäisistä alamaassa, mutta me emme ole. Hollantilainen pappi Jan ter Laak oli Hollannin kuuluisimpia henkilöitä. Organisoi Saksan ja Hollannin suurmielenosoituksia rauhan puolesta. Hänellä oli 8 veljeä, jotka sanoi, sinä olet sinisilmäinen pasifisti. Hän sanoi, saattaa olla, mutta me aiomme voittaa. Tällä hetkellä sadakomitea on toiminut 60 vuotta. Itse näen, että maailmanrauha edellyttää vähintään 5 sukupolvia. Ja me olemme tämän kirjasarjan tehneet, ja siinä on jo muutamassa kuukaudessa ilmestynyt 3 rauhanteosta. Tässä on Suomi ja ydinaseet, joka on Raimo Väyrysen teos, 400 sivua, merkkiteos. Ja juuri tällä viikolla tuli teatteriprofessori, sanopas nyt, tuli Sota ja rauha teatterissa Pirkko Kosken toimesta. Ja seuraavana tulee ydinaseista 2 seuraavaa kirjaa, Lääkärit jatkuvasti, mutta myöskin Mongolian salainen historia, Australian historia. Liikaa kirjoja, ei voi muuta. Ja myös tulee Howard Zinnin Amerikan historia, joka käsittelee naisia, mustia, intiaaneja, köyhälistöä, heidän historiansa kautta. Ja sitä on Amerikassa myyty 1 000 000 kappaletta. Ja mitä vielä? Pojista tulee klassisia kirjoja, melkein vallankumouksellisia. Kun Paasio oli pääministeri 66, niin sinä aikana hallitus päätti perustaa naisten asemaa selvittävän komitean. Ja hallituksessa oli 17 miestä. He tekivät tasa-arvoasian neuvottelukunnan ja kovan luokan mietinnön, joka on historiallinen. Ja siitä lähti naisten nousu. Tämä mies on niin kuin Fidel Castro, radiolähetin. Hänen puheeseensa ei mahdu väliin millään, mutta yritetään. Tässä sarjassa Rosebudin kustantamana on myöskin ilmestynyt Vilho Harlen tärkeä kirja Kaauksesta järjestykseen. Ja siellä on nerokkain määritelmä rauhasta, mitä minä olen koskaan kohdannut. Rauha. Se on pyrkimystä sosiaaliseen järjestykseen.
Ja sehän on semmoinen työ, jota me jokainen voimme tehdä. Jokainen ihan pienessä kotipiirissämme lasten kanssa, vanhuksia hoitaessa ja poliittisessa toiminnassa. Sosiaalinen järjestys. Se, mitä tähän maailmaan nyt tarvitaan, on globaali sosiaalipolitiikka. Se on se, että kaikkialla maailmassa ruvettaisiin tasaamaan rikkaiden ja köyhien väliä, nostettaisiin jälkeen jääneet joukot eteen ja autettaisiin niitä, joilla on vähän rahaa. Siihen meidän taloudelliset edellytykset riittäisi moninkertaisesti. Tiedättekö, kuinka paljon hallitus vei meidän rauhanliikkeeltä kaikki rahat? Se 300 000 on yhtä paljon kuin yhden hävittäjäpilotin kypärän hinta. Hallitus sai yhden kypärän lisää, mutta rauhanliike on liike. Se ei ole kiinni rahoista. Se tarvitsee vapaaehtoisia. Se tarvitsee sitä sosiaalista järjestystä joka päivä jokaisen omassa työssä. Pyrkimystä kohti oikeudenmukaisuutta, huolenpitoa ja rakkautta. On kolme yhteiskuntamallia. Ne on sorto, sekasorto tai sosiaalipolitiikka. Sorrolla saadaan sekasorto kuriin, mutta sosiaalipolitiikalla sekä sorto että sekasorto kuriin. Bismarck esti vallankumouksen 1800-luvun jälkipuoliskolla Saksassa sosiaalipolitiikalla. Tuli työväen suojelulait, tuli hautausapu, sairasvakuutus, eläkkeet ja niin edelleen. Ja sama tapasi Englannissa sodan jälkeen. Beveridge-järjestelmä, sairasvakuutus ja niin edelleen. Me tarvitsemme globaalia sosiaalipolitiikkaa, jo presidentti Ahtisaari sanoi. Suuri vaara maailmassa on 300 miljoonaa nuorta miestä vailla töitä, vailla sosiaaliturvaa ja niin edelleen. Kiinassa 60 miljoonaa ylimääräistä miestä. Me tarvitsemme nimenomaan sosiaalipolitiikkaa, ja se on rauhan perustae. No miten sä oot nyt kerännyt tähän 7 vuosikymmeneltä juttuja tähän kirjaan, sinisilmäiseni? No se on Kalevi Kalemaa kerännyt, eikä minä, mutta se lähti oikeastaan siitä harmista, että kun rauhanliikkeeltä vietiin raha, se ei ole olennaista. Se on tapahtunut ensimmäisen kerran, rauhanliike lopetettiin 1914, ensimmäisen maailmansodan aikana kiellettiin. Kun Suomen Rauhanliiton puheenjohtaja arvosteli Hitleriä, maan hallitus vei kaikki rahat. Kun Suomen rauhanliike perusti Itämerikeskuksen alueen kansalaisjärjestölle 91, samalla viikolla kun Suomi tunnusti Baltian maat ja ne itsenäistyvät, vihittiin talo, 70% vietiin rahoista sillä viikolla. Ja joku kysäs, miltä nyt tuntuu, Ilkka, kun matto viedä alta, sanoin, ei miltään, jalat on metrin ilmassa aina, koittakaa vetää matto alta. Ja me panimme runsaan kansalaiskeräyksen pystyyn ja rakensisemme. Ja nyt, kun arvostelemme Putinia, niin kaikki rahat vietiin. Ja meillä rauhanliikkeellä, sori vaan, on syvät yhteydet sekä Venäjän että Ukrainan kansalaisyhteiskuntaan, heidän rauhanliikkeeseensä ja myöskin vastarintaliikkeisiin. Me ei todellakaan olla mitään Naton kannattajia. Jossain saa sanoa suomeksi selvästi tässä näin. Mutta NATO-maissa on vahva rauhanliike ja siihen meillä on voimakkaat yhteydet. Saksalaiset, englantilaiset, no ehkä vähän vähemmän ranskalaiset, amerikkalaiset, norjalaiset, tanskalaiset ja ruotsalaiset. Meillä on kaikki yhteydet näihin rauhanliikkeisiin. Ja esimerkiksi Norjassa keskustellaan ja julkaistaan kirjoja irti Natosta. Koska sielläkin halutaan katsoa sitä, mitä tämä meidän niin tällä hetkellä suuressa arvossa oleva järjestö on tehnyt vuoden 90 jälkeen. Se ei ole ollut mikään rauhan allianssi, se on ollut sodan allianssi. Sillä ei ole mitään kunnollista osoitetta hyvästä toiminnasta. Ajatelkaa Libyaa, ajatelkaa Kosovoa, ajatelkaa Afganistania.
Onko ne jo mukaan jotakin rauhanvoittoja? Ei. Mutta tämän kanssa meidän on nyt elettävä. Ja sen takia meillä on tärkeää olla toimivassa yhteydessä kaikkien rauhanliikkeiden kanssa joka päivä. On muistettava, että vapun ja minun suvusta yksikään mies ei tullut elossa talvisodasta. Ja me aloitimme yhteistyön Venäjän kanssa. Kirjoitin jopa kirjan Venäjä mon amour, Venäjä rakastettuni. Ja se liittyy siihen, että he eivät päästäneet minua matkustamaan sinne aikanaan, ei tutustumaan terveydenhuoltoon, vasta Glasnostin aikana tehtiin. Ja meillä oli kuitenkin yhteys lääkärit ydinsotaa vastaan liikkeeseen kaikissa ydinasevaltioissa, mukaan lukien mahdolliset tulevat Iran, Pohjois-Korea, Venäjä. Ja ylhäältä alas asti kontaktit Venäjälle. Voin kertoa teille rauhan tarinan. 2 päivää ennen sotaa meidän ystävämme Vladimir, venäläinen, lääkärit ydinsotaa vastaan, co-presidentti, matkusti Odessaan, jossa hänen äitinsä oli kuolemaisillaan. Äiti kuoli sotapäivänä. Vladimir oli Odessassa, hän oli hädissään. Mitä hän voi tehdä? Hän ei uskalla lähteä kadullekaan, koska hänellä on Venäjän passi. Hän otti meihin yhteyttä. Me otimme yhteyttä ukrainalaiseen ystäväämme Juriin. Juri oli mennyt uusiin naimisiin ja hänen tämän avioliittonsa ensimmäinen lapsi syntyi ensimmäisenä sotayönä Kiovan synnytyssairaalan bunkkerissa. Mikael on tänä päivänä juuri yhtä monta päivää vanha kuin sota. Mitä tekee Juri? Hän sanoo, me olemme ystäviä. Minä huolehdin, että Vladimir pääsee pois. Ja niin nämä 2 sotaa käyvää maata, hyökkäyssotaa ja sen uhria käyvää maata, miestä, järjestivät asian. Juri hoiti Vladimirin Odessasta Bulgarian konvoin kautta pois. Ihmiset eivät sodi. Ihmiset ovat ystäviä. Tämmöinen ystävyys on tärkeä. Pitäkää yhteyttä jokaiseen venäläiseen, ukrainalaiseen, minne tahansa teillä on ystävyyksiä. Ne on tärkeitä. Olemme tämän sodan aikana käyneet Venäjällä 3. 2 kertaa Pietarissa tapaamassa kavereitamme, jotka olimme tavanneet jo 30 vuotta sitten. Ja vielä tänä vuoden alussa Moskovassa, mutta joudumme menemään Istanbulin kautta nukkumaan sohvilla koko päivän. Me tapasimme Venäjän lääkärit ydinsotaa vastaan koko johdon. He työskentelevät siellä edelleen tiedeakatemian alaisena ja myöskin tapasimme niitä ihmisiä, jotka ajattelevat toisin molemmilla kerroilla, mutta samaten Ukrainassa. Niin, milloin se oli? Se oli ensimmäistä kertaa juuri, kun 100 sosiaalista keksintöä tuli ukrainan kielellä. Oliko se tieto? Kävimme sotasairaalassa edeltävänä yönä 18 haavoittunutta tullut sieltä sodasta sotasairaalaan. Eli ihmisten väliset kontaktit on tämän maailman perusta. Ihminen on sosiaalinen eläin. Jokainen lapsi on syntyessään valmis rakastavaan vuorovaikutukseen. Sitä meidän täytyy pitää yllä, eikä vihaa, eikä väärinymmärryksiä. Ja sitä varmaan jollain tapaa tämäkin sinisilmäinen kirja edistää. Siellä on se japanilainen sananlasku, kun joku on huolissaan mistä rahat, niin siinä on sananlasku, markkinoilla on rahaa, mutta kirsikkapuun alla rauhaa. Ja tällä hetkellä me teemme, kun rakensimme rauhan aseman, meillä ei ollut mitään, ei yhtään rahaa. Ostimme sen 15 000 markalla ja talkoilla rakensimme, jonka jälkeen se paloi. Ja se rakennettiin uudelleen, 1000 talkoolaista tuli. Rakennusliiton koko hallitus kävi maalaamassa, rakentamassa maksutta. Ja nyt me toivomme tietenkin, että
talkoolaisia löytyy, vapaaehtoisia löytyy, pitkään rauhantyöhön sitoutuvia ihmisiä löytyy. Ja kiitos kaikille. Ja tässä on seuraava puhuja, joka tässä lavalla tulee, on Raimo Väyrynen, Tampereen rauhantutkimuslaitoksen aiempi johtaja ja ulkopoliittisen instituutin johtaja, jonka kirja Suomi ja ydinaseet on juuri ilmestynyt Ruusunpiikki-sarjassa. Ja missä? Ai, hän on tuolla suuremmalla lavalla vielä. Mahtuuko sinne ketään enää? Joo, viideltä alkaa. Hyvä, kiitos.